No niin. Siellä vilkkuu sininen valo. PV on lämmennyt tässä minuutin pari. Tosiaan, en tiedä onko nyt tällä hetkellä tän talven kylmin päivä Tampereella. Nyt on jotakin 7 astetta pakkasta. Ja niin. Nyt on vähän viileämpi kuin viime videolla. Silloin oli jotain -2 tai -3, mutta ei tää vielä ainakaan tullut kovin paljon kylmemmältä. Se nyt menee hihoihin vähän tota ilmaa. Muisti just, että mun piti ajaa tota vähän lujempaa kun mun rakas YouTube, ei kun internetkaveri Sebu98 sano viime videon kommenteissa, että en muista enää mitä se sanoi, anteeksi Sebu, mutta sanoi kuitenkin jotain, että ajan liian hiljaa tai jotain tällaista, ja se on totta. Mä menen kuitenkin nuri. Tällä kertaa ajattelin puhua mopoista, ja videon otsikko on varmaan, että mikä on paras mopo. Aloitetaan sitten tasavallusta. Elikkä tosiaan, mulla on itsellä ollut skoottereita, tai skootteri, sitten PV, sitten aika monta AM6 koneella olevaa, sitten kopio Vinarellilla oleva mopo. Sitten mulla on ollut tää PV, sitten mankeja on ollut aika paljon, että mankityypä koneella olevia on ajanut aika paljon. Joillekin sopii skootteri. Sitten joillekin sopii semmonen iso pyöräinen mopo, mutta esim. Kaikille ei fyysisen kokonsa puolesta ei sovi esimerkiksi PV, tai sitten ei sovi iso mopo, että esimerkiksi mankit ja PV, niin todella hyviä vehkeitä, ja mankit varsinkin, koska mankit on yleensä aika luottoja, niin niitä pystyy vähän poropeukalokin osaa korjata, tai no, ei mankeja tarvitse korjata, niin siksi ne on aika hyviä. Mutta PV on vähän saatteelle, tee se itse miehelle mopo, esim. Niin kuin mulle, että PV:tä saa laittaa oikeastaan niin paljon kuin haluaa, ja se ei ikinä ole niin kuin ihan täysin toimiva. Tai no, mistä sitä tietää. Mutta PV on aika vaikea mopo sillä tavalla, että kun silloin täytyy tietää aika paljon mopoista, varsinkin just näistä PV:stä. Tää on kuitenkin ilmajäähy... Voi miksei tommon jarruot? Ottaa se sittenkin. Niin tuota... PV on tosi hankala mopo. Kun yleensä PV:t on huonoja. Mutta toisaalta on niitä olemassa... Kyllähän on mahdollista ostaa hyvääkin PV, mutta... Mä luulen, että niitä huonokuntoisia, huonosti pidettyjä PV:tä on enemmän. Sitten taas niinku mankit. Mankit on halpoja, ne on yleensä kestäviä. Sitten jos ei mopoista tiedä, niin... Esimerkiksi Kiinan manki on tosi hyvä vaihtoehto, koska Kiinan manki, meillä on mökillä yksi, ja sitten mun tuolla pikkuserkulla on Kiinan manki, ja sitten koulututuilla on Kiinan mankeja. Ja Kiinan manki on sellainen peli, että sehän maksaa se joku 1 200 000. Ja niitä ei oikeastaan niinku ikinä juurikaan tarvi huoltaa silleen, ja jos ajaa hyvin, niin ne pysyy kyllä kunnossa, vaikka ne Kiinasta onkin. Että just joku, jos haluaa tossumopon, niin, ja ei tiedä paljon mopoista, niin kyllä niinku esim. Silloin Kiinan mankki on tosi hyvä vaihtoehto. Ja mun mielestä niin kuin joku Kiinan mankit voi olla 800, mutta mun mielestä ei ole mitään järkeä niin kuin ostaa kallista käytettyä Kiinan mankia, kun maksat vähän enemmän, niin sä oot ihan uuden. Ja teki Kiinan mankit on vakiona aika rumia. Sitten nyt siirrytään näihin isoihin, iso pyöräsiin, ja ajellaan vaikka tänne päin. Elikkä tää iso pyöräsiin esimerkiksi Derby. Derbyhän on käsittääkseni Suomen isoin mopomerkki, tai Suomen suosituin mopomerkki, eli Derbyihin löytyy tosi paljon edullisesti varaosaa, ja niitäkin on suht helppo korjata. Eli Derbykin on varmasti hyvä mopo, ja sitten nämä muutkin Derbyn koneella olevat, niin varmasti todella hyviä mopoja, koska niihin löytyy just varaosia helposti, ja nekin on ihan luotettavia. Mutta
No, kaikki tietää sen sanoa, että derbi leipoo. Ja eihän se aina pidä paikkaansa, mutta kyllä se vähän niinku, jos et mopoista tiedä ja oot kuullut, että kaverit puhuu, että derbi leipoo, niin houkuttaa, kun siitä sitten ostaa derbiä. Ja tosiaan, niin kuin taisin sanoa, niin itse tykkään noista AM6 koneellisista, eli mulla on ollut detsejä tosi paljon, tai 2 vai 3, ja veljelläkin on ollut 1. Ja tosiaan mä suosittelen kyllä itse niin kuin E2 Mopoksi jotain vähän ajettua vakiokuntosta detsiä, koska detsi on todella laadukas mopo, se on hyvä, varaosat on halpoja, ja sillä mä itse suosittelisin detsiä E2 Mopoksi. Mutta sitten, no, tää on vähän kun mä en nyt oo oikein viettänyt mitä mä selittäisin, mutta siis niinkun vähän pidemmällä, mutta siis oikeastaan sillä ei oo niinkun niin, se on mopoissa lähinnä, että niinku se kummasta tykkää, niin osta se. Mutta niin, tää on vähän nolo, kun mä en oikein nyt oo silleen kovin paljon miettinyt tätä, pitää ajamiseenkin keskittyä, niin no, oikeastaan noi isopyöräiset mopot, niin yleensä ne on ihan toimivia silleen, ja sitten jotkut sanoo, että esim. Kiinan kopiokoneella olevat vaikka CPI tai silleen, niin jotkut sanoo, että ne olisi huonoja. Ottaako toi mun takajarru? Kai se ottaa. Niin, jotkut sanoo, että esim. CPI olisi huonoja, mutta mulla on itellä ollut CPI, ja se oli niinkun varmaan paras mopo, mitä mulla oli. Tai on ikinä, no en mä tiedä, onko se paras, mutta yksi parhaista mopoista, mitä mulla on ollut. Että vaikka olisi Kiinan kopiokoneella, niin kopiokoneella siis. Jos olisi tuolla kopiominarellilla, niin kyllä se mopo voi silti olla ihan hyvä. Ja niitä saa yleensä aika halvallakin. Ja sitten jos se ei tykkää siitä, niin siihen vaan oikeaan kutonen paikalleen ja menoksi. Oikeastaan mikä vaan on hyvä mopo, kunhan sitä on pidetty hyvin, mutta sillai, sitten kun kaikkia mopoja ei oikein pidetä hyvin. Että kyllä sä näet sen niinku myynti-ilmoituksesta, että mitenkä niitä mopoja on niinku pidetty, että siis jos myynti-ilmoituksessa mopo on sellainen likane ja siinä on paljon vikoja, ja sit meet katsomaan ja se myyjä on vähän sellainen, että sä haluu nopeasti sen myytyä ja ei kerro, että mihinkä rahat menee ja sillai, niin silloin voi vähän niinku jo ajatella, että se ei ole ehkä hyvä mopo. Ja tässä on se, että niinku jotkut ajattelee sille, että mitä halvempi mopo, niin sit se on huonompi, että jos ostaa vähän kalliimpaa, niin se on hyvä. Mut ei se välttämättä mene aina silleen, että kyllä, no nettimotossa on koko ajan myynnissä huonoja mopoja kovalla hinnalla. Että mopon ostamista täytyy olla silleen aika tarkkana, että löytyy sit se paras pyörä sillä rahalla. Mutta tosiaan alkuperäiskuntoiset, suhteellisen vähän ajetut, joihinka ja myyjänä on kuskin iskä, niin silloin on aika luotettavasta moposta todennäköisesti kyse. Voihan ne siis ne, millä on annettu happea, niin kyllähän nekin mopot voi olla siis hyviä, en mä sitä sano. Mutta todennäköisesti ne ei ole hyviä, koska jos moposta ei pidä huolta, niin ei se niin kuin oikeesti pysy loppujen lopuksi kovin pitkään hyvänä. Ja se on ihan ymmärrettävää, kyllähän maalaisjärkikin sanoo. Mutta niin, mä aloin miettiä tässä nyt, että minkähän mä pistän tän videon nimeksi, kun jotenkin mä vaihdan näitä puheenaiheet koko ajan. Mutta jos mä vielä vähän niinku teen koosteen tähän loppuun, esim. Mopoista vielä. Ja niin. Kaikki mopot on oikeastaan hyviä, jos niitä on pidetty hyvin, että ei oo selkeästi parempaa mopoa. Mutta sitten jotkut mopot on niinku oikeesti vähän huonompi, selkeästi huonompia kuin toiset. Esimerkiksi mulla on ollut itsellä Generic Triggeri. No joo, AM6 kopiomoottori. Ja sillä lailla Generic ei ikinä ollut mitään vikaa, lähti aina ykkösellä käyntiin. Mutta siinä oli se ongelma, että kun se oli halpaa kiinalaatua. Tai no, siinä lukee, että itävaltalaista, mutta se on oikeesti Kiina. Niin kyllä se huomasi, että kun se oli halvemmalla tehty, niin se mopo paino helposti 20-30 kiloa enemmän kuin esim. Normaali AM6 oleva mopo. Että esim. Niin detsi oli yksi 20 kiloa kevyempi. Niin jos puhutaan mopon tehoista, niin siinä on aika suuri vaikutus, että siinä, että miten se kiihtyy. Ja kiihtyvyys on aika tärkeä, että mun mielestä se kiihtyvyys on tärkeämpi kuin huippunopeudet. Että eihän se ole mitään järkeä, että mopo kulkee lujaa, mutta jos se ei kiihdy mihinkään, niin ei siinä ole mitään järkeä, varsinkin kaupungissa se on sitten huono. Tää PV kyllä on vähän lyhyet välit, kun huutaa aika paljon. Mutta kuitenkin.
että suosittelisin, tai jos pitäisi sanoa, että mikä olisi paras mopo, niin voisin väittää ehkä, että se olisi joku isopyöräinen kaksitahti nestejähdyttäinen mopo. Mä voisin sanoa, että jos olisi 1 000 euroa käytettävissä, niin se pitäisi parhaaseen mopoon, mikä mahdollis ostaa, niin mä luulen, että se kannattaisi pistää kyllä Yamaha DTC. Mut kyllähän se joku derbit on kans hyviä. Ja no, mitä mä aikaisemmin sanoin, että jos moposta on pidetty huolta, niin se on hyvä. Jos se ei oo, silloin se on huono. Tää on semmonen meme, että I am simple man. Jos mopo on huono, niin sit se on huono. Jos se on hyvä, niin sit se on hyvä. Joo. Mutta tosiaan. Sitten siinäkin on kans, että siinä detsissä, että eihän kaikki välttämättä halua sitä mopodetsiä. Kun jotkut haluaa skootteri, niin sit ostaa skootteri. Skoottereita on helppo ajaa, niitä ei juurikaan tarvi huoltaa. Ne kulkee ihan hyvin ja kiihtyy ihan helposti varaosia. Ainakin Yamahaa saatavilla ihan hyvin. Ja skootterikin voi olla ihan siisti peli, mutta eihän se kyllä oikee mopo oo. Ei millään pahalla. Mutta oma suosikin mopoista on ehkä tää Suzuki PV. Ja no, se on ihan ymmärrettävä syy varmaan. Tai no, en mä tiedä, onko se kuin ymmärrettävää, että miksi mun suosikin mopo on PV, kun tää PV on kuitenkin jättänyt mut tielle vaikka kuinka monta kertaa, ja tähän saa koko ajan olla ostamassa uusia osia, ja tälläkin hetkellä tää jotenkin tuntuu käyvän vähän oudosti tää kone, ja sillä lailla, mutta jos tää PV leipoo, niin mä työnnän sen kotiin ja uutta mäntää sisään ja menoksi. Ei siinä. Koulumatkalle en vaan suosittele PVtä, kun siinä voi, se voi jättää koulumatkalle, mutkin se on kerran jättänyt, että jos haluaa olla ajoissa paikalla, niin silloin kannattaa ehkä ostaa ehkä manki tai sitten iso pyöränne 200 nestejäädytteen. Mutta kyllä mä toivon, että kyllä joku päivä mä oon vaihtanut PV:stä kaikki osat, niin kyllä se sitten on niin luotettava, että sitten sillä voi lähteä vaikka Espanjaan asti. Mutta siitä tulee sitten roadtrippiä. Joo, ei. Tosiaan, mä oon vähän silleen, ainakin nyt talvella vähän huono selittelen, kun täytyy vähän kuumotella, että mitenkä niinku just pysähtyy tää mopo ja ettei lähde uriin tai mitään, niin mä oon vähän tää keskittyminen vähän muualla. Ja silloin, jos ostaa ekaa mopoa, niin maalaisjärjellä pääsee aika pitkälle, että jos myyjällä on kova kiire myydä mopoa, niin, ja siinä on vähän jotain vikaa tai jotain, niin kannattaa miettiä 2 kertaa ennen kuin käy ostamassa sen, että mä oon joskus ostanut vähän sillä periaatteella, että sitten onkin tullut vähän isompi projekti. Mutta joo. Ei kai siinä sitten. Kiitos kun katsoit videoa ja pahoittelut vielä, kun oli vähän epäselvä. Mulla ei nyt viime aikoina ole nämä videot mennyt ihan putkeen, mutta toivottavasti mä opin vähän puhumaan tässä matkan varrella. Siis niin, kyllä tätä matkan varrella. Mutta jos on jotain kysyttävää, niin teski vaan kysymystä ja tykkää videosta ja arvostaisi, jos jaatte kavereillenne, mutta ei mulla tällä kertaa varmaan olisi muuta. Se olisi ensi kertaa näihin kuviin, näihin tunnelmiin.